Moikka! Tervetuloa elvyttävän taukoliikunnan pariin. Mun nimi on Riikka ja tänään aiheena on syke. Tämän videon tarkoituksena on nostattaa sykettä ja parantaa verenkiertoa alaraajoissa. Ota vähän tilaa, seiso lantiolevyisessä haara-asennossa, pyöräytä hartiat taakse ja hyvä tuki keskivartalolle aktivoiden vatsalihakset. Voit pitää käsiä joko lantiolla tai sitten edessä. Ruvetaan tekemään kyykkyä. Kato, että polvet ja varpaat kulkevat samaan suuntaan sinne eteenpäin. Voit tehdä omassa tahdissa ja siihen asti, kun oma liikkuvuus antaa periksi. Tässä saadaan alaraajojen lihaksia hyvin aktivoitua. Helpotuksena, jos ei halua mennä ihan alas asti, niin voi tehdä kyykyn vaikka tuolille tai penkille ja siitä sitten ylös. Ja vielä viimeinen toisto. Sitten ravistele vähän jalkoja. Jatketaan uudestaan kyykyllä, mutta tähän lisätään polvennosto. Eli vuoron perään ensin kyykky ja polvennosto. Kyykky, polvennosto. Tämä on vähän haastavampi liike ja haastaa myös sinun tasapainoa. Tässä on erityisen tarkkana täytyy olla, että polvet ja varpaat kulkevat samaan suuntaan. Saat ihan omaa tahtiin suorittaa. Sitten vaikeampi versio. Voit nostaa myös ristikkäisen käden polven mukana ylös, mikä haastaa vielä vähän enemmän sinun tasapainoa. Helpotuksena voit jättää polven nostamatta ja nostaa vain käden ylös suoraksi. Ja vielä viimeinen toisto. Sitten voit ravistella vähän jalkoja, lihaksia rennoksi, vähän pomppia. Sitten venytellään etureiden lihakset, eli otan nilkasta kiinni. Voit ottaa seinästä tukea. Hetken aikaa venytät ja sitten voi vaihtaa jalkaa. Hyvä, toivottavasti vähän hengästyit.